Oikein hyytävää iltaa taas jälleen kerran kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa tänne Ossin Leffa-arkisto-kanavalle. Sekä tietenkin Kauhun 31 päivää videosarjan pariin. Tässä jaksossa me pääsemme ensimmäistä kertaa värikauhuelokuvan maailmaan. Viime jaksossahan meillä oli tuo Vincent Pricen tähdittämä Last Man on Earth vuodelta 1964, mutta tässä jaksossa me menemme vuoteen 1966. Elikkä tänään meillä olisi siis luvassa elokuva Dracula, The Prince of Darkness. Ja mulla on siitä oikeastaan vaan versio, mikä on tässä kyseisessä Hammerboxissa. Joten, no, ehkä mä voin laittaa tämän boksin tohon pöydälle ja höpötellä tällä kertaa sillä tavalla, että mulla ei ollut toi leffa kädessä. Tosiaan, niin kuin mä yhdessä aikaisemmassa jaksoissa jo mainitsinkin, että me tullaan käymään noin kaikki Hammer-studioiden Dracula-jatko-osat läpi tässä videosarjassa. Miinus tietenkin Satanic Rites of Dracula, koska mulla ei valitettavasti sitä ole. Se on kyllä tosin public domain-elokuva, että kai se jostain YouTubesta löytyisi, mutta mä oon jo mun niin sanotun kalenterin ja valinnat tälle kuukaudelle tehnyt, ja siellä nyt ei valitettavasti ole muille elokuville enää tilaa. Itse asiassa aika monetkin näistä leffoista, mistä mä oon tässä videosarjassa tähän mennessä puhunut, niin ne löytyy tuolta YouTubesta, että ne voi sieltäkin kyllä katsoa ihan ilmaiseksi joltain YouTube-kanavalta. Ja tosiaan siihen ensimmäiseen Hammerin Dracula-elokuvaan, eli Horror of Draculaan, niin siihen me palataan sitten Ossin ja Samulin leffapodcastin parissa. Tosiaan 1958 ilmestyi toi Hammerin ensimmäinen Dracula-elokuva Horror of Dracula elokuvateattereihin. Tosin se oli Jenkeissä tolla nimellä, Briteissä se oli vaan nimellä Dracula. Mutta sitten Hammer Studiot päätti jostain syystä palata tohon kyseiseen franchiseen 8 vuoden tauon jälkeen. Terence Fisher, mies, joka ohjasi tuon ensimmäisen Hammerin Dracula-elokuvan, hän palasi ohjaamaan myös sitten tämän ensimmäisen jatko-osan ja sai sitten aina mahtavan Christopher Leen palaamaan Draculan rooliin. Eli tämä leffa alkaa recapillä Horror of Draculan loppukohtauksesta, missä näytetään, kun Peter Cushingin näyttelemä Van Helsing taistelee Christopher Leen näyttelemää Draculaa vastaan. No, Dracula sitten kuolee, kun hän auringon valon takia muuttuu tuhkaksi. Peter Cushing ja Van Helsinginä ei tässä jatko-osassa valitettavasti nähdä, mutta sitten kun mennään näitä Hammerin Dracula jatko-osia eteenpäin, niin siellä loppupäässä Peter Cushing tekee sitten taas paluun. Moni voi nyt siellä miettiä sitä, että miten saadaan hyvä Dracula-elokuva tehtyä, jos Dracula on kuollut aikaisemman elokuvan loppukohtauksessa. Tämän alu-recapin jälkeen tässä elokuvassa seurataan sitten kahta tämmöistä brittipariskuntaa, jotka on lähteneet Saksaan kiipeilyreissulle. Toisen pariskunnan vaimoa esittää muuten Barbara Schelley. Nämä pariskunnat istuu tämmöisessä tavernassa ja ne keskustelee siitä, että mihin ne nyt sitten menee seuraavaksi tällä heidän kiipeilyretkellään. Mutta sitten Andrew Kearin näyttelemä pastori tai munkki, kumpi se nyt sitten onkaan tässä elokuvassa, kuitenkin herran mies varoittaa heitä, että ei kannata mennä sinne mestaan, että siellä on semmoinen yksi linna, että teidän kannattaa sitä vältellä. Ja sitten nämä pariskunnat ilmoittaa, että eihän teillä kartassa näy mitään linnaa, mutta sitten tämä pastori osaa kertoa, että kyllä siellä nyt semmoinen vaan on, vaikkei sitä siinä kartassa näy. No näistä kaikista varoituksista huolimatta, nämä ihmiset lähtee sitten sinne johonkin kylään, mihin ne nyt sitten oli menossakaan. Ja ne näkee ton mystisen linnan, mistä tää pappi varoitti. Ja tämähän sattuu tietenkin olemaan Draculan linna, kenenkäs muunkaan. No, mutta kun Dracula on kuollut, niin eihän se nyt Draculaa voi olla. No tämmönen mystinen hevosvaunu tulee sitten hakemaan heidät kyytiin, ja siellä ei ole kuljettajaa niissä vaunuissa ollenkaan. Nämä ihmettelee, että mitä ihmettä tää on, ja sitten ne on silleen, että okei, no otetaan nämä hevosvaunut tästä ja lähdetään tällä nyt sitten seuraavaan matkakohteeseen. Mutta nämä hevosvaunut, tai nämä hevoset, mitkä vetää tätä vaunua, niin ne vetää kuin riivattuina suoraan sinne Draculan linnaan tämän meidän joukkiomme.
No sitten nämä menee sisään linnaan, koska yö alkaa tulemaan ja he ajattelevat, että he saisivat sieltä sitten jonkinnäköisen yösijan. Mutta heidän onnekseen siellä on kaikki ruokapöydät katettuna linnassa ja ovimestari odottamassa. No sitten tämä joukko syö mahansa täyteen ja saavat yösijan sitten sieltä. Ja tämä ovimestari sitten kertoo hänen entisestä mestaristaan tai siis hänen aikaisemmasta työnantajastaan tai herrasta. No, miten tässä yhteydessä sana master pitäisi nyt kääntää? No, herra varmaankin, mutta kuitenkin hän kertoo hänen entisestä herrastaan Draculasta, joka sitten kuoli, ja hän vaati, että aina kun joku hakee suojaa hänen linnastaan tai jotain muuta vastaavaa, niin vieraat pitää ottaa aina vastaan. No, sitten kaikkien hassujen mutkien kautta yksi tästä porukasta tai toisen pariskunnan mies päättää sitten lähteä hortoilemaan siellä linnassa ja seurailee vähän, että miten se hovimestari siellä oikein puuhastelee yöllä. Ja no, sitten käy ikävästi sille, että tämä hovimestari murhaa tämän tyypin ja sitten hän sirottelee Draculan hauta-arkkuun tämän Draculan tuhkat, mitkä on tosiaan siitä ykkösosasta sitten jäänyt Draculasta jäljelle. Ja sitten tämän uhrin verta valuttaa niiden tuhkien päälle ja voilaa, me saamme Christopher Leen henkiin. No sitten Barbara Selleu, joka siis näyttelee tämän juuri Draculan ensimmäiseksi uhriksi joutuneen miehen vaimoa, lähtee katsomaan, että mitä hänen miehelle on tapahtunut ja no, siellä hautakammiossa sitten tai linnan kellarissa odottaa Christopher Lee silmät punaisina ja se sitten tekee Barbara Selleystä hänen urjansa. Ja sitten tämä nuorempi pariskunta, mikä tässä on, niin he pääsee sitten pakoon sieltä linnasta. Ja he päätyy tämmöiseen munkkiluostariin, missä on tämä Andrew Kearin näyttelemä pastori, joka aikaisemmin häntä tai tätä porukkaa jo varotti tästä kyseisestä linnasta. No sitten ne alkaa siellä yhteistuumin miettimään, että miten Draculasta päästäisiin eroon. Ja siellä munkkiluostarissa on tämmöinen vähän niin kuin Renfield-tyyppinen hahmo. Tosiaan siinä ensimmäisessä Draculassa, Hammerin Dracula-elokuvassa siis, ei ollut tämmöistä niin kuin Renfield-hahmoa ollenkaan. Mikä oli vähän sääli, koska alkuperäisessä Dracula-elokuvissa ja tarinassa, niin tämä Renfield on tosi hyvä hahmo. Ja tosiaan tämä tämmöinen Renfield-tyyppinen hahmo kutsui sitten Draculan ja sitten Barbara Shelleyn sinne kylään, koska vampyyrithän ei voi tulla siis talon sisällä, jos ei niitä itse kutsu sinne. No ne hyökkää sitten näiden kimppuun siellä ja no ne selviää säikähdyksellä, mutta niiden pitää kuitenkin päästä Draculasta eroon. Sitten ne lähtee miesporukassa jahtaamaan Draculaa. No se ajojahti päättyy sitten linnan edustalle ja siinä on semmoinen pieni joku vallihauta tai lampi, mikä on jäätynyt ja Dracula kuolee sitten, kun hän tippuu juoksevaan veteen. Eli siis näinkin ilmeisesti vampyyrin voi tappaa, en tiennyt sitä. Tässä kyseisessä elokuvasarjassa Dracula kuolee monta kertaa ja se herätetään taas henkiin monta kertaa. Ja ne aina noudattaa sitä aikaisemman elokuvan loppua, että miten ne sitten niin kuin herättää Dracula henki, että ne huomioi aina se, että okei, se kuoli tälleen. No nyt sen pitää niin kuin olla tuolla ja niin poispäin. Ja tosiaan tämän elokuvan päätteeksi siis Dracula jää sinne jään alle ja kuolee niin kuin sinne. No huomisessa jaksossa mä kyllä kerron sitten, että miten Dracula herätetään taas henkiin. Vaikkakin Christopher Lee on mun mielestä paras Dracula, mitä on ikinä ollut, niin se kyllä valitettavasti näkyy näissä jatko-osissa, että Christopher Lee ei niin kauhean mielellään tehnyt näitä. Tässä elokuvassa se näkyy parhaiten silleen, että Christopher Leellä ei ole yhtäkään vuorosanaa. Ja ilmeisesti se syy oli se, että Christopher Lee ei pitänyt tästä niin kuin dialogista, mitä sille niin kuin annettiin, niin se vaan kieltäytyi. Niin kuin, en mä puhu näitä. No mut se onkin motherfucking Christopher Lee, niin se voi tehdä mitä se haluaa. Toisaalta se kyllä toimiikin tässä elokuvassa, että toi Christopher Lee ei puhu ollenkaan Draculana, koska en mä tiedä, se tekee sit paljon semmosen niin kuin uhkaavamman otuksen. Varsinkin kun sillä on koko ajan semmoset verenpunaiset silmät tässä elokuvassa ja se on niin kuin aivan loistokasta. Sitten omalla tavallaan tämä Draculan henkien herättämiskohtaus on vähän niin kuin häiriintynyt, tai silleen se tuo semmoisen häiriintyneen tunnelman, koska se on aika pitkä loppuviimein. Ja siinä näytetään, kun mies laittaa riippumaan Draculan haudan päälle ylösalasin
sillä, että se roikkuu köyden varassa jostain jalasta ja tää Draculan hovimestari leikkaa kurkun auki siltä ja sit se valuttaa sitä verta oikein kunnolla niitten niinku Draculan tuhkien päälle. Mitä se nyt sanois? Siis tosi häirintyneen tuntuneen kohtaus vaan. Koska siinä näytetään aika yksityiskohtaisesti ja niinku reaaliajassa, että mitä se hovimestari tekee siinä. Mut joo, kyllä tää ihan perus hyvää Hammer-settiä on. Tässä näytetään yllättävän paljonkin verta. Ja mun mielestä se kohtaus, missä Barbara Shelley tässä tapetaan siellä munkkiluostarissa, kun ne saa sen kiinni, kun ne hyökkää Draculan kanssa sinne. Niin sekin on ihan niinku Cruise on tämmönen niinku vaarna sydämeen kohtaus. No, Christopher Leeta mun ei tarvi enää mainitakaan. Se vetää hemmetin hyvin roolinsa tässä, vaikka se on aika paljon pienempi mitä aikaisemmassa osassa. Ja Andrew Keir on pakko mainita. Se on tosi hyvä sinä munkkina kautta pappina, mitä se tässä näyttelee. Et se tuo tähän semmoista niin kuin tietynlaista talenttia kyllä mukaan. Muutenkin Hammer-elokuvissa yleensä niin kuin kaikki roolisuoritukset on tosi hyviä ja lavasteet on aika huoliteltuja. Mä annan tälle 7/10. Niin kuin sanoin, hyvää perus Hammer-settiä. Ei vielä toistaiseksi ihan kauheasti valittamista, mitä näihin Hammerin Dracula-jatkoosiin tulee. Mutta me jatketaan huomenna sitten myöskin Hammerin merkeissä. Siihen asti. Näkemiin. I must kill him. He is already dead. He is undead, Mr. Kent. He can be destroyed, but not killed.